vai se? Niin, mutta siis se on... Tätä katsoa, miten nämä harkat menee. Tämä on se muuttunut paljon tässä. Joo. Vuoden aikana. Tämä jotenkin tänä kertaa. Sitten vielä listassa. Niin. No nyt kun se on itsekseen, mulla alkuvuonna lopetin murmussa, saa niin elää ihan itsekseen. Se on ihan... Ja tietysti ne kaikki muuttiin siitä päin tuosta. Helvetin pitää. Kestää jopa pitää sen kohdallaan. Saattaa jossain tilanteessa, että tulee. Ajatellen se ongelma edelleen olemassa, mitä sulla joskus puhuttiin, että turva. Siellä on alkuvuonna mitään muuta Tämä on saanut vähän syksyn kisoissa, viimeisessä kisoissa. Se oli toi Palantariomakka, me käytiin muutaman kerran sen kanssa, joka aina tuli tänne kisoissa sitten. Se sanoi, että sai katsoa, että se näkyy videossa. Se oli tullut sitten kiva, kun semmoinen kohta. Se nosti pamppukäden 30 minuuttia. Se oli tuoda kauan, niin se oli tullut tänne. Nyt se justiin sai siihen. Joten nyt se oli nyt tuossa kakkina. Niin se nosti aiemmin. Se piti niin kovasti tuossa. Varmasti. Tää viinakko tulee eilen muuta. Joo. Jänkoilla oli jarrut. Pitkä jarrut. Paljon se sai siitä. Älä viitti. Haisi sitä kyllä rokotti. No se oli se toinen. Joo. Seuraan erittäin. Varmasti seurata vapautumista. Onks tää ruutukus? On. Täällä mikä oli Pentun teillä? Tää on se poliisien hylkäämä. Onko? On. Ja meikä 10 kuukautta sanoa milloin se on. Helsingistä? Ei meitä Helsingistä. Ei, teistä tullut niitä pohjaa. Niin. Liukkapinnasta. Joo, mutta onko siellä niitä vielä, tiesi? Ei siinä ollut mitään. Silloinkin se opiskeli Tampereessa kerrostalossa. Se oli ihan alku. Se kuljetti ja käveli terappukanssa. Tää on joko Kososen Kallen tai sitten... Kososen taisi olla. Joo, tai sitten jos tuolla Rauman Jaskalakin oli tämän veli. Tuliko sekin? Joo, se oli se rekko. Sehän meni sitten Ruottiin puolelle. Joo. Luulen, että meillä on vähän hömpyillään noiden sisätilareenien kanssa. Sitten niille tulee niitä ongelmia. Mulla on vähän sellainen kutina, ei munissa, mutta kutinalla kainalossa, että se johtuu kyllä selkeästi siitä. Niin ekaa kertaa, kun mennään sisätilaan, niin saman tien kuruja. No en mä nyt sitäkään ihan, mutta kuitenkin, että koiran kehitystaso on liian rankkoja yleinen sisään, koska eihän se... Sitten kun mä aina kysyn, että mikä on tehnyt, joo, ihan hyvin. Se ei mitään sitä se. Sehän on oleellista, miten se koirasta kokee, eikä se, että mitä minä ajattelen, tehdäänkö helppo reikä. Ei koko merkitystä, mitä sinä ajattelet, jos koira kokee se hankalaa. Se on niin. Siinä on herra, joka täytyy aina miettiä sitä. Mulla on vähän sellainen kutina. Joo, se koira, jos se nuoruussa elää, jos se ei ikinä käy sen terveystalous, ei mitään. Pahimmassa tapauksessa tarhassa elää ja sitten käy vaan reinaamassa sisään. Onko toi muuten hyvä koira? On. Joo. Jäljellä tuolla.
Oishan sen sunkikoiran veljellä olisi saatu jonkunnäköisiä sisätilaongelmia ja 100 varmasti, jos siinä yhdessä vaiheessa, kun oli hankaluuksia miehen kanssa, niin on ruvettu vääntämään. Hetken päästä on ollut jonkunnäköinen paikka. Se lahenkoira, se Irlanderin pyytö. Sehän on sun koira. Joo. Ja se puhutti silloin. Ei vaan. Hei, sulla on koira kunnon, nyt pitää oma fysiikka pitää kuntoon. Mäkin tuun vain, että... MM-kisoissa se osallistuu meidän näytökseen. Sun koiran peli. Tulee teille joku megalomaaninen spektaakeli. Helikopterilla kentälle ja laskeutumia. Savukranaattia ja... Eikö me tullaan tekemään totkista mutukalle? Kyllä poliisikoirat Eikö se olisi tottelee. hyvä? Pitääkö saatana koittaa MM-kisoissa näyttää palloleikkiä. on tottunut. Kertoo vielä viestitellä. Joo. Harmilla selostaa siihen vielä. Ja sitten kun ratkaisu mä en pahemmin aina enää näitä metsäharjoituksia. Mä menen rapilla. Vittu saatana. Kaikki hyvät naamat. Päivää kaikille. Minkä tehdään? Mä oon litran juonut vettä käteen. Tästä on liian kauas, niin pitääkö se nykyään jäädä? Iskeekö se nyt kipinä taas? Kyllä jotkut tuomarit, jos se niin noudoissa ja muuten, jos se tulee ihan... Mä oon myös kuullut, että nyt pitäisi olla. Silloin joskus 4-5 vuotta sitten se oli, että mitä lähempää sen paras kaikki opetti tähän pieni törmäys. On hankalaa, kun ensin opetat 3 vuotta, että pitää tulla lähelle ja sitten... Jäädä 30 senttiä. Ei, se eikä kun opetat sen 30 sentin päälle, se jää sinne metrin päälle. Niitä pitää kuljaa. Ja ne vahvistuu ja niiden lorakenne vahvistuu. Käykö sä jälkikoulussa hakukouluttamassa? Mä oon enää, koska mä oon ihan mennyt kävijä. Totta, siinä on varsin malli. Leehin kanssa. Täällä. Siinä oli kerätty kerran päällä. Silleen, että se jossain aika lähdön hyvä. Kun se joskus oikein ne on hyvin. No ei todellakaan. Sitten voidaan käydä kerran treenata Ruotsalaiset. Hei, niin mä lähetin joskus kauan aikaa tulla sähköpostia. Tuotteko tänne Venäjän leirille? Kukaan muu ei Ryhmänä. Mä luulen, että ei. Onko se lokakuussa on se meidän oma leiri? Joo, Salmela Pekka kävi tuolla tarkastamassa. Joo. Sen kanssa oli puhetta sanottu, että teillä on syksyllä joku. Joo. Sinne tulee varmaan 7. Nyt perheleirillä on 40. Ja mä uskon, että enää Se on lokakuun viimeinen viikolla. Joo. Loviisissa. Mitä se, mihin se on valittu? Onko tällä vielä mahdollisuus mestaruuteen? Se meni jälkeen. Aivan. Jokaista kulmasta jää. Joo. Janilla taitaa olla. Se on kutonen pitää lähitään sieltä kurvista. 96. Niin, sitten Se tosikoira jostain tuntuu. Martti. En mä tiedä, onko se näytetty. se tunturin koira. Niin, onko se uudessa näytetty? En minä.
Olisiko se naapuri? En mä tiedä. Mulla on kova piirtein. Se on enemmän vähän mallutyyppinen. Tää on ihan Filippi on ihan 3.